kokoontunut tänne. Tornio on osoittamaan mieltä Suomen kannalta erittäin tärkeän asian vuoksi. Tämä mielenosoitus toteutetaan kirkkaassa päivänvalossa, toivottavasti ihmisten omilla kasvoilla. Meidän ei tarvitse pukeutua yön pimeydessä lakanoihin tai ampua ilotulitusraketteja viattomien ihmisten päälle. Huolestuneisuudessa ei ole mitään hävettävää. Mukana on paljon tuttuja pari viikon takaisesta mielenosoituksesta, kuin myös iso joukko täysin uusia osallistujia. Niille ihmisille, jotka ovat saapuneet muualta Suomesta, haluan todeta, että olette lämpimästi tervetulleita ja on kerta kaikkiaan hienoa, että te läsnäolollanne kunnioitatte tapahtumaamme. Tämä todistaa mielestäni sen, että Tornion asiat ovat koko Suomen asioita, sillä täällä tehdyt päätökset vaikuttavat koko Suomen tulevaisuuteen. On hienoa nähdä teidät kaikki täällä. Kiitos. En tiedä kuuluuko tämä, mutta haluan myös tervehtiä vastamielenosoitukseen osallistuneita ihmisiä. On hienoa huomata, että tapahtumamme herättää keskustelua ja tunteita myös oman ryhmämme ulkopuolella. Te, avoimia rajoja kannattavat ihmiset, ette suostu olemaan hiljaa, jos näette ympärillänne asioita, joita ette kerta kaikkiaan pysty hyväksymään. Sen saman syyn vuoksi mekin olemme täällä rajan tuntumassa. Olemme seuranneet pitkän ajan sen kaltaista kehitystä, mitä emme kerta kaikkiaan suostu hyväksymään. Me haluamme sanoa sen myös ääneen. Suomi ei tällä hetkellä voi hyvin. Kansantaloutemme rypee vuodesta toiseen nollakasvun ja rakenteellisen alijäämän riivaamana, jonka lisäksi teollisuudesta on kadonnut viimeisen 7 vuoden aikana lähes 90 000 työpaikkaa. Suomessa on tälläkin hetkellä yli 320 000 työtöntä, eikä tilanteeseen ole odotettavissa parannusta lähiaikoina. Suomen talous on tällä hetkellä Euroopan unionin hitaimmin kasvavia, jonka lisäksi valtiomme ottaa velkaa noin 600 000 euroa tunnissa. Verkkouutiset tiesivät tämän viikon aikana kertoa sen, ettei nykyisillä toimenpiteillä velkaantumista saada taitettua vuoteen 2019 mennessä. Tulevaisuus on siten kaikkia muuta kuin kivuton. Nämä lähtökohdat huomioon ottaen voidaan todeta, että nykyinen yleiseurooppalainen pakolaiskriisi sattui Suomen kannalta huonoimpaan mahdolliseen aikaan. Kesän ja syksyn aikana saapuneet muuttovirrat ovat lyöneet kirkkaasti kaikki aiempien vuosien ennätykset. Suomeen tuli viime viikolla yli 3900 turvapaikanhakijaa, mikä on enemmän kuin koko vuoden 2014 aikana yhteensä. Kaikki aiemmat laskelmat ja arviot tulijamäärästä ovat paljastuneet virheellisiksi, jonka tarkkasilmaiset suomalaiset ovat huomanneet jo aikapäiviä sitten. Julkisessa keskustelussa esityi alkuun 792 turvapaikanhakijan joukko, jotka olisivat saapuneet Suomeen taakanjakojärjestelmän ansiosta. Luku nousi EU-tasolla nopeasti 2400 ihmiseen, jonka lisäksi tuhannet ihmiset alkoivat siirtymään omin voimin Suomen Ruotsin rajan kautta. Arvio turvapaikanhakijoiden tämän vuoden kokonaismäärästä nousi ensin 15 000, sen jälkeen 30 000, jonka jälkeen lopulta alettiin puhumaan jo 50 000 hakijasta. Jos tulijamäärät pysyvät samana vuoden loppuun asti, tämän vuoden aikana maahan ehtii saapua lähes 70 000 ihmistä. Tämän lisäksi Suomen tulisi varautua seuraavana vuonna jopa 200 000 turvapaikanhakijaa. Todellisuudessa tulijamäärälle ei ole kuitenkaan minkäänlaista kattoa. Heitä tulee tasan niin paljon ja niin kauan, kun halukkaita tulijoita riittää. Piikki on auki. Monilla teistä varmasti ihmetyttää se, kuinka paljon tämä kansainvaellus kustantaa. Sisäministeri Orpo totesi, että tällä hetkellä maahanmuuton aiheuttamat lisäkustannukset rahoitetaan lainarahalla. Vuonna 2014 yksi vastaanottokeskuksen asiakas tuotti vuodessa noin 20 000 euron kustannukset. 65 000 ihmisen vastaanotto tuottaa vuositasolla 1,3 miljardin euron kustannukset, mikäli kustannukset pysyvät samoina kuin viime vuonna. Kokonaiskustannukset ovat kuitenkin pitkällä aikavälillä huomattavasti suuremmat, sillä pahimmillaan ulkovaraston majoituksen varassa elävät turvapaikanhakijat siirtyvät myönteisen päätöksen jälkeen kuntien asiakkaiksi.
Tämän vaaran ovat huomanneet myös Kuntaliiton edustajat, jotka kommentoivat kehitystä seuraavasti. Meidän järjestelmämme ei toimi muutaman tuhannenkaan kotoutettavan osalta. Tilanne esimerkiksi pääkaupunkiseudulla on se, että kotouttamiskoulutukseen on jopa 8 kuukauden jono. Kuntasektorille siirtymisen jälkeen suuri osa taloudellisista kustannuksista siirtyy kunnille, jotka ovat velvollisia järjestämään turvapaikan saaneille koulutuksen, majoituksen, terveydenhuollon ja muut julkiset palvelut. Julkisten palveluiden tarve kasvaa entisestään, kun turvapaikan saaneet ihmiset laittavat perheenyhdistämishankkeet tulille. Aiemmin mainittu noin 20 000 euroa perustuu Oulun ja Joutsenon vastaanottokeskusten tietoihin, eikä se ota huomioon niitä kustannuksia, mitä syntyy esimerkiksi hotelleiden, kylpylöiden tai muiden tilojen vuokrista. Maahanmuuttovirasto rahoittaa myös SPR:n ylläpitämät keskukset, joita on perustettu laajasti eri puolille Suomea. SPR:n Hämeenpiirin vastaanottokeskusten johtaja Minna Jussila totesi Ylen haastattelussa 1.9., ettei vastaanottokeskusten pyörittämisestä tappiolle jäädä. Tosiasiallisesti SPR:n ja Luona Oyn kaltaiset järjestöt edustavat sitä maahanmuuttoteollisuuden haaraa, jotka hyötyvät laajamittaisesta ihmiskaupasta ja valtion leveästä leivästä. Tämän kaiken kustantaa suomalainen veronmaksaja, joka joutuu myös kärsimään laajamittaisen väestönsiirron aiheuttamista lieveilmiöistä. Tällä toiminnalla ei ole mitään tekemistä solidaarisuuden kanssa. Moni suomalainen ihmettelee myös sitä, minkälaisia ihmisiä Suomeen on tällä hetkellä tulossa. Lapin kansa tiesi kertoa tiistaina mielenkiintoista ilmiöstä, jonka perusteella sotaa ja vainoa pakenevat ihmiset saapuvat Suomeen tarvittaessa Tukholmasta asti taksilla. Näennäisesti sotaa ja vainoa pakenevat kuvijat, joista suurin osa on irakilaisia, ovat saapuneet Suomeen lähes 10 turvallisen maan lävitse täysin omin voimin. Ja kuten olemme omin silmin nähneet, kovin hädänalaisen näköisiä he eivät näytä olevan. Se, miksi nämä irakilaisten aallot kohdistuvat nimenomaan Suomeen, selittyy muutamalla sangen selvällä asialla. Suomella ei ole tällä hetkellä palautussopimusta Irakin kanssa, joka tarkoittaa sitä, ettei maahan saapuneita irakilaisia voida suorintaan palauttaa takaisin kotimaahansa kielteisen päätöksen jälkeenkään. Suomi myös hyväksyy Ruotsia huomattavasti todennäköisemmin kyseisten ihmisten turvapaikkahakemukset, joka tarkoittaa tulijan näkökulmasta huomattavasti riskittömämpää vaihtoehtoa. Onhan 15 000 euron lainalle hyvä saada vähän vastinettakin. Suomi ei ole irakilaisille millään tavalla tuntematon kohde. Netissä Suomea markkinoidaan esimerkiksi seuraavanlaisin sanankääntein. Oleskeluluvan saamisen jälkeen hakijalle annetaan asunto. Vuokraa ei tarvitse maksaa ja hakijalle myönnetään kuukausittain 500 euroa rahaa. Tai toinen. Vaikka sormenjälkesi olisi otettu talteen Kreikassa, Suomi ei hyödynnä tätä tietoa. Tai Suomi kuuluu niiden Pohjoismaiden joukkoon, josta on helpointa saada turvapaikka. Suomeen saapuvia ihmisiä odottaa kuitenkin täysin toisenlainen maa, mitä he olivat alkujaan etsimässä. Irakilaisen turvapaikanhakijan ennuste on Suomessa vähintäänkin heikko. Vaikea kieli, korkeat koulutusvaatimukset, surkea työllisyystilanne, pimeä ja kylmä talvi ja kaiken tämän lisäksi harmaa arki pikkukaupungin vuokrakämpässä. Kaiken tämän lisäksi ihminen joutuu vielä kärsimään pahamakuisesta ruuasta, joka kelpaa vain koirille. Tai kuten eräs maahan Ruotsin kautta saapunut nuori mies hienosti tiivistää. Voit kertoa maailmalle, että vihaan Suomea. Täällä on liian kylmä, täällä ei ole teetä, ei ravintoloita, ei baareja ja kaduilla on autoja lukuun ottamatta. Kylmyydestä, autioista kaduista ja rauhallisuudesta huolimatta tämä maa on monelle suomalaiselle mittaamattoman arvokas. Lämpöä, levottomuutta ja ihmisvilinää kyseinen nuori mies löytää ehkä helpoiten sieltä, mistä hän on alun perin matkansa aloittanut. Suomi ei tietenkään ole mikään taivasta laskeutunut kultainen Jerusalem, mutta monelle suomalaiselle se on edelleen maailman paras maa. Näitä huolia on pyritty julkisessa keskustelussa niin Suomen kuin Ruotsin puolella leimaamaan rasistisiksi ja epäkorrekteiksi. Rakkaille päättäjillemme ei pitäisi olla epäselvää, että jännitteitä syntyy väistämättä,
Jos samaan aikaan, kun jokaiselta suomalaiselta odotetaan kriisitietoisuutta, maahan saapuneita turvapaikanhakijoita asutetaan hotelleihin ja kylpylöihin. Ihmisvirralle ei näytä olevan mitään ennalta määrättyä maksimia, vaan tulijoita asutetaan tarvittaessa joka ikiseen kuntaan pakkokeinoin. Tavalliset kansalaiset saattavat tuntea tervettä epäluuloa sen kautta hallintoa kohtaan, joka odottaa heidän maksavan jokaisen tulijan vaatiman lisäpanostuksen mukisematta, mutta ei jätä heille mitään mahdollisuuksia vaikuttaa tilanteeseen. Maahan saapuvia ihmisiä pyritään markkinoimaan eräänlaisena luonnonvoimana, johon jokaisen tulee vain sopeutua. Tämä ei tietenkään pidä paikkaansa. Kyseisellä väitteellä pyritään vain peittelemään sitä tosiasiaa, että Suomella on tällä hetkellä historiamme huonoin sisäministeri. Ruotsalaisten toimittajien reaktiot ovat olleet mielenkiintoista seurattavaa. 2 viikkoa sitten järjestetty mielenosoitus sai monet ruotsalaiset kauhistumaan, pöyristymään ja järkyttymään. Eräs tähtiblokkajakin sai mielenosoituksen takia vatsakipuja, joka omalla tavallaan todistaa edellisen mielenosoituksemme iskevyyden. Harvoinpa mielenosoituksella on niin paljon ytyä, että se aiheuttaa löysää vatsaa vielä 100 kilometrin päässäkin. Ruotsalaisten toimittajien ohjeille en muutenkaan paljon korvaani loukkaamiseen. Ruotsi on täysin omilla toimillaan saanut aikaiseksi sen monikulttuurisen kaaoksen, josta me ihmiset Ruotsin ulkopuolella olemme hyvin tietoisia. Nyt ruotsalaiset pyrkivät ehdoin tahdoin saamaan saman kehityksen myös Suomeen, vaikka nykyinen taloudellinen tilanteemme ei millään tavoin kykene tähän vastaamaan. Sanonkin siis, että ei kiitos. Tämä on Suomi ja me osaamme tehdä päätökset täysin itsenäisesti. Teillä ei ole mitään valtaa puuttua siihen, mitä suomalaisten tulisi teidän utopiastanne ajatella. Mielenosoituksemme on saanut jo edeltävällä viikolla paljon kritiikkiä osakseen. Jari Tervon mielestä olemme huonosti koulutettuja, epäterveellisesti syöviä, homoja ja muukalaisia vihaavia ja kulttuuria inhoavia valkoroskan edustajia. Tämä on melkoinen loukkaus ja tavallisia ihmisiä, miehiä ja naisia kohtaan, jotka ovat kerääntyneet tänne Tornioon osoittamaan mieltään paremman tulevaisuuden puolesta. Me emme ole mitään valkoroskaa. Me olemme huolestuneita kansalaisia, joilla on selvä viesti päättäjille. On tullut aika laittaa piikki kiinni. Kiitos.